sä oot entinen narkomaani. Mm-hmm. Tosi rajuuta se kuulostaa. Miltä se kuulostaa, kun sen näin sanoo? Se kuulostaa, niin mua alkaa aina itkeä. Mä oon muuten sit semmonen, että mä saatan yhtäkkiä pillattaa itku, kuten nyt. Tai siitä huomaa tavallaan sen mun addiktion, että mä oon tosi herkkä. Se kuulostaa niinku, tulee aina semmonen mä oon tässä nyt. Niin. Mä oon nyt kilpaurheilija, mä lähdin MM-kisoihin. Että niinku kaikki on oikeesti mahdollista. Moi ja tervetuloa taas Alona TV:n pariin. Mulla on tänään oikein mielenkiintoinen vieras. Mulla on vieraana Jonna Nygren-Jäntti. Kiva, kun tulit. Kiitos, kun kutsuit. Niin kuin näette, meillä on täällä pikkusen erilainen setup tänään. Tässä on mun kaikki palkinnot mun fitnesskisoista. Mä ajattelin, että mä näytän teille kaikki, mitä mä oon saavuttanut. Ei vaan, nämä kuuluu hänelle. Miltä tuntuu katsella tällaista määrää? Tässä. No se tuntuu tosi hyvältä tietenkin, kun saat tavallaan tunnustusta sille kovalle työlle, kun mikään ei tule ilmaiseksi. Ei. Ja olen tehnyt tosi paljon töitä ja olen tosi kiitollinen ja koen, että olen niin kuin ansainnut ne myöskin. Toi on kyllä ihan huikea määrä. Kun me sovittiin tätä haastattelua, me mietittiin, että tehdäänkö me ennen nyt näitä syksyn kisoja vai jälkeen. Ja sitten tuli vähän semmoista aikataulusäätöä ja mä sanoin, että tehdään se sitten sen jälkeen, että sä oot niinku rauhallisissa fiiliksissä, että hoida ne kisat alta pois ja sitten tuo kaikki pokalit kisoista tänne. Et se on parempi tehdä niin, että sitten kun sä tuut, niin meillä on täällä kaikki palkinnot. Ja niin tässä kävi. Sä pyysit, niin. Mä toin. Joo. Eli jokaisesta kisasta, missä sä nyt olit syksyllä, niin sä sait pokalit. Totta, joo. Eli tuli ykkönen, toi oli kolmonen. Eikö se tullut nyt? Tämä on kolmonen, Ben Vaderin, se yleinen. Joo. Mastersin Ben Vaderin ykkönen ja sitten sä voitit oman sarjan ykkösen. SM, joo. Ja siis yleensä mä en lähde tollain ikinä sanomaan kellekään vieraille, että tuut sitten palkintojen kanssa, mutta sun kohdalla oli jotenkin niin kuin aivan varma. Ja mä sulle puhuinkin tässä jo alussa, että mä oon muutamat kisat nyt niin kuvaillut ja en ole hirveästi päässyt seuraamaan, mutta keväällä oli ensimmäiset kisat, kun mä pääsin itse vähän katson kisoja. Ja sit kun sä niin kun, pelkästään siinä kohtaa, kun sä kävelit sieltä verhon takaa, ja vaikka siellä on niin kun, 15, ehkä enemmänkin naista, niin mä niin kun näin sut. Mä olin sillain, morjes, kuka toi on? Ja mä vielä kun mä opetan poseerausta, niin mä aina sanon kaikille, että sun pitää sieltä verhon takaa kävellä niin, että ketään muuta ei katsota kuin sua. Mm-hmm. Ja sä kävelit niin. Joo, mä jotenkin mä niinku just nimenomaan samaa itseänä ajattelen. Ja sit mä hoen itselleni enemmänkin ollut tämän vuoden teemat. Mä oon tajunnut, että näin mä hoen itselleni ja se on tuottanut tulosta, mutta mä hoen aina sinne verhon takaa ennen kuin mä meen. Kiro sanoja käyttää, mitä en tässä nyt käytä, mutta mä oon niin hyvä, mä oon niin kova, vitsi mä oon hyvä. Mm. Nyt ne kattoo mua. Joo. Vaikka totuus ei oiskaan näin, mutta tavallaan kun sä uskot siihen itse, niin sehän näkyy ulospäin. Joo. Ja se näkyy. Ja toi on sitä, mitä mä aina sanon niille, että ajatelkaa omassa päässä just noin, koska silloin kun sun mieli ajattelee noin, niin sun kroppa tuntee sen. Kyllä. Ja silloin sun kroppa toimii just niin, että kun sä kävelet sieltä, sä kävelet, että mä olen paras, mä olen voittaja, ja se näkyy. Vaikka sä niinku ajattelisit, että okei, no, että nyt on kävellyt tosi ryhdikkäästi ja muista hymyillä, mutta sit sä niinku jännität ja sä oot sellainen, että voi vittu, mitä tästä tulee, mä en ole kunnossa, mä en ole sitä, mä en ole tätä, niin se näkyy. Se valitettavasti näkyy. Tulee semmoinen, mä sen monesti kanssa käytän, jos jotain poseerausvalmennusta tekee, että tulee sieltä sillä lailla anteeksi niemisenä.
joo, vaan sä menet sinne, joo, niin kuin sä oot sanonut. Joo. Musta se on niin hyvin sanottu, se Beyoncé ja taustatytöt. Joo. Ja sit, joo, sillä ajatuksella mennään. Niin, että se sun on niin kuin mentävä sinne, siellä on muitakin, niin sun on ajateltava, että sä oot se Beyoncé ja ne muut on niitä taustatanssijoita. Että ei sinne, niin kuin, sä et voi mennä sillä, no sit kun moni on sillä, että no, onko se vähän ylimielistä, onko se sitä, mutta et sä voi mennä, että jos sä haluat pärjätä, niin sun on mentävä just näin. Just niin. Mutta ootko sä oikeasti tosi itsevarma vai saako se vaan sen siihen? Onko jotain, mistä sä oot epävarma? Mä oon tänä päivänä aika itsevarma. Mähän oon ollut tosi epäitsevarma. Mm. Mutta jotenkin mä oon sen tässä nyt niinku sisäistänyt ja tajunnut ja alkanut uskoa itseeni. Ja, niinku, ja sitten mä teen myöskin siellä takana, niinku, siellähän on vihoviimeinen, että alat niinku katselemaan niitä muitakin. Joo. Sä oot, voi toikin, no niin, hyvässä kunnossa. Mm. Ja sitä paitsi, kun sehän ei ole kuin puolitotut, miten kukin esiintyy. Mm. Mä kyllä otan katsekaton kontakteja, tervehdin kaikkia, mutta mä en lähde katsoa yhtään toisten niinku, kaulasta alaspäin. Mä niin, pidetään tää näin ja mä elän siinä mun omassa Beyoncé ja taustatyöt illuusiossa. Niin. Se, on niinku se toimii. Se toimii todellakin. Niin. Miten paljon sä muuten, sulla kyllä varmasti, niinku, mitä mä nyt sanoisin, sulla on tosi luontevaa se sun esiintyminen, sä kävelet tosi upeasti. Tuleeko se siitä, että kun sulla on sitä mallin taustaa? Se tulee siitä, ja sit mä oon entinen tanssija, niin ja mä tein paljon tanssinäytöksiä, että on jonkinnäköinen korko jalassa. Mm. Niin se tavallaan, se tulee siitä, että mä osaan liikkua, joo, ja mennä. Mutta siltikin, kun mä aloin treenaa tätä lajia varten, niin mä tein paljon sellaista, että mä menin juoksumatolle ne kisakengät jalassa, ja mä vaan kävelin. Mä vaan kävelin, niin kuin. Tyhmältähän se näyttää, tietenkin, joo. Mutta sentään se sali, missä mä treenaan, niin siellä ihmiset tajuaa, että okei, toi on kisa, ja toi tekee, joo, sen takia. Niin ja sitten mitä väliä, mitä muuta ajattelee? Se on ihan totta. Näin. Pitää vaan tehdä aika paljon kaikkia asioita, jos niinku haluaa jos saavuttaa. Niin kun, jos mä just monesti miettinyt sitä, tai tässä niin 30 jälkeen oppinut tajua sen, että jos sä mietit, että voinko mä tehdä jotain, että mitä muuta ajattelee, niin emme voida tehdä mitään. Ei me voidakaan. Koska on aina joku, joka on siitä jotain mieltä. Sitten mä yritän miettiä myös sitä, niin kuin mun mies sanoo aina sitä, niin kuin paras slogan ikinä, just do it. Joo. Sä sanoo, mieti, sä vaan menet ja teet. Niin kuin, tavallaan yksinkertaista, mutta ei sitten kuitenkaan. Mutta jotenkin ne kengät alkoi pysyä jalassa niin, että mä voisin juosta ne jalassa. Joo. Niin silloin tajua, että okei, nämä on tässä se niin jatkeena. Just niin. Minkä ikäinen sä muuten oot? 38 täytyy just. Etkä no, ole. Kyllä. What? Mä luulin oikeasti, että sä oot mun ikäinen. Miten mä, niin kun mä luin noita juttuja, mutta mä en niin huomannut tätä ikää kattoa. Ja sitä suuremmalla syyllä. Niinpä. Miettikää. Näin nuoremmat jalkoihin. Niin. Se on se ja sitten varsinkin iän tuoma itsevarmuus. Mä olisin ajatellut itteeni niin kuin 10-15 vuotta sitten, niin ei mitään toivoa. Niin, näissä, että sä olisit ajatellut. Niin. Olin epävarma. Ja. Sullahan oli muutenkin pikkusen rankemmat ehkä olosuhteet. Joo, silloin, senkään että puolesta olisi vähän yltänyt. Niin, että pohjustan tässä katsojille, että sä oot entinen narkomaani. Mm-hmm. Tosi rajuuta se kuulostaa. Miltä se kuulostaa, kun sen näin sanoo? Se kuulostaa, niin mua alkaa aina itkeä. Mä oon muuten sitten semmoinen, että mä saatan yhtäkkiä pillattaa itku, kuten nyt. Tai siitä huomaa tavallaan sen mun addiktion, että mä oon tosi herkkä. Se kuulostaa, niin kuin tulee aina semmoinen huh. Mä oon tässä nyt. Niin. Mä oon nyt kilpaurra. Mä lähdin MM-kisoihin. Joo. Että niin kuin kaikki on oikeasti mahdollista. Niin, niin. Mutta kaikki vaatii työtä. Toiset joutuu tekemään vähän enemmän. Mm. Mutta kaikki on mahdollista. Ja sitten mä tavallaan yritin sen fokukseni, kun mä tiedän, että mä oon aika kovapäinen. Ja kun mä päätän, niin mä teen. Joo. Sama oli silloin aikoina, kun mä päätin, että tää muuten loppuu nyt tähän. Joo. Ja sitten se loppui. Mm. Loppui siihen. Ja mä jotenkin yritin käyttää sen kaiken voimavaran myös. Niin nyt tässä näin. Mm. Kauanko sä oot nyt ollut kuivilla? Mä oon ollut nyt 9,5 vuotta, josta semmoinen 8 vuotta ollut täysraitissa. Nykyään joskus otan lasin viiniä, mutta että känni on semmoinen, mitä mä niinku välttelen ylin kaikkea. Se ei olekaan kivaa eikä sitä halua. Se on hassua tavallaan, että se on kääntynyt näin, kun ennen oli ihan mahdotonta, niin kuin, että eihän ollut semmoista kuin lasiviini. Niin, että no, mutta sitten, jos niin kuin miettii esimerkiksi niin kuin tätä suomalaista
kulttuuria. Niin mä oon aina ollut sellainen, että mä en tykkää hirveästi, mä en tykkää sitä humalatilasta. Et mun mies, me ollaan oltu yhdessä 3 vuotta, niin se sanoo aina, että hän ei ikinä nähnyt mua kännissä. Niin. Mutta se ei, mä en ole mikään absoluutisti, mä voin juoda, mutta mä en vaan tykkää siitä. Mm. Mun mielestä se, niin kun, mä en enää nauti siitä olosta, mulla tulee huono olo, väsyttää näin. Niin, mutta joka kerta, kun mä lähden ulos, niin sitä saa niin kun selitellä. Miksi et sä juo? Miksi? Et se on niin kun, et, kun suomalaiset lähtee baariin, niin se on känni tai ei mitään. Se on näin. Mutta sitä pidetään niin kun normaalina, kun mun mielestä se taas ei ole. No eihän se oikeastaan niin kun olekaan. Se on hassua, että se on meillä näin. Mm. Mulla kesti monta vuotta, että mä joudun koko ajan. Niin kun, enkä mä hirveästi sitten käynyt. Kävin välillä joskus jossain keikoilla. Mm. Mutta että, tosi kauan kesti, että niin kuin ihmiset se, no et sä nyt voi yhtään. Joo. Et sä nyt voi yhtään. Mm. Sitten mulla oli aina se, että jos mä otan tuon yhden, niin se on niin sitten, se on sitten mä oon tuolla ikuisen papu aukeolla sen jälkeen. Mutta, niin, siitä yhdestä. Kauanko sä niin kun olit narkomaani? No koko, ehkä näin jälkeenpäin tulta, niin jollain tapaa koko elämäni, tai addikti. Mutta sitten niin kun narkomaani, eli käytiin, niin kyllä se alkoi jo tosi nuorena. Mä muistan, kun mä join ekaan kännit, niin se oli todella humalahakusta. Niin, eli sulla oli ensin niin kuin alkoholi ja sitten se meni just vahvempi, joo. Mutta mulla ei ollut semmoinen ihan täysin porttiteoria, vaan mulla se alkoholi ja sitten tuli taas niin kuin jo astetta vahvemmat suoraan. Ja minkä ikäinen sä olit? Mä oon ollut mun mielestä 12-13, kun mä oon ekat kännit vetänyt, niin ajatella. Ja sitten siinä 14-15, mä olin jo 16, kun mä muutin yksin Helsinkiin, ja sitten se lähti tosi vauhdilla. Oli kauhean klubikulttuuri silloin menossa, mutta eipä sekään riittänyt ihan. Joo. Muistatko sä sitä niin kun hetkeä, kun sä ekan kerran otit jotain vahvempaa kuin alkoholi? Muistan. Ja mä muistan sen, mutta tuli semmoinen niin kun, että vapaus. Oikeasti? Joo, vapaus. Mutta se ei kestänyt pitkään. Oliko se sillain, että niin kun, haitko sä sitä itse vai tarjottiinko se sulle? Mä en muista, miten tämä meni, mutta kyllä mä muistan sen, että mä olin aina tosi kiinnostunut, että ei sitä nyt varmaan ihan. Kyllä. Niin, niin. Mutta siis sillä lailla, että on niinku kaveriporukassa. Ja kyllä, sit, just niin. Näin. Kyllä mä hain semmoiset kaverit, mistä mä tiesin, mistä mä voisin hyötyä tällä saralla. Ja muistatko sä, minkä ikäinen sä olet? Mä oon ollut siellä aika lailla varmaan se 15-16. Ja sitten sulle tuli semmoinen, että se oli hyvä fiilis. Joo, jotenkin mä sitä omaa mieltäni tavallaan yritin paeta. Mutta sitten kun huomasi sen nopeasti, että eihän se näin onnistu, että sitten kun sieltä tulee alas tavallaan, kun oot ensin vedät pään täyteen, alkaa tulla ne laskut ja sitten se oma itsesi korostuu vielä ja kahta kauheammin, eikä välttämättä ihan omaa itsekään, vaan vielä enemmän. Sitten on pakko saada lisää. Niin kuin siis ei kestä sitä huonoa fiilistä. Omia ajatuksia. Juuri näin. Tämäkin on sellainen asia, mitä mä en ole ajatellut ennen kuin on ollut vasta nyt aikuinen, niin kuin, että omat ajatukset, että sä pystyisit niitä jotenkin hallitteen tai miten voimakkaita ne on. Niin. Mä joskus niin kuin havahduin siihen, että jotenkin mä aina, niin kuin, jos mä oon yksin, niin pitää olla TV päällä. Jos mä lähden lenkille, pitää olla jotain korvissa. Joo. Jos mä lähden autoon, pitää heti soida jotain. Sitten mä jotenkin niin kuin huomasin sen semmoisen kaavan, että mikä tässä on, että mun on niin kuin pakko heti. Et, ja sitten jos mulla niin kuin loppuu akku tyyliin, mä lähden kävelemään, ja sitten mä oon sellainen, että vitsi, mä lähden kävelemään takaisin. Sitten mä niin kuin havahduin siihen, että, mä en niin kuin, että ne omat ajatukset on jotenkin, että sitä niin kuin pelkään niin paljon, että pitää koko ajan niin kuin jotain tehdä muuta, ettei sitä niin kuin ole. Niin kyllä. Tavallaan ilmeisesti syöttää ja niin kuin, että pääsee jotenkin rauhoittua ollenkaan. Niin ja sitten varsinkin, että ajatellaan, että jos on jotain elämässä ongelmia, murheita ja näin päin pois, niin sitten siitä tulee se kierre. Kyllä. No, miten tavallaan vakavaksi tai pahaksi se meni sun kohdalla? No se meni. Sitten se oli aluksi semmoista tietenkin, että viikonloppuisin, sitten ehkä keskiviikko, perjantai, lauantai, sunnuntai. Sitten päiviä tuli koko ajan lisää. Sitten mä huomasin, että niin kun
mä jotenkin, mun mielenterveys alkaa niinku kärsimään todella pahasti, kun mä oon niin superherkkä ollut aina, että tämä ei niinku todellakaan sovi mulle. Siinä vaiheessa mä vielä olin semmoisissa aineissa kiinni, jotka ei niinku aiheuta fyysisiä vierotusoireita. Ja se, mä muistan senkin ajan jakson jälkeen, mulla tuli useita semmoisia, että nyt tää loppu ja sit se loppu. Joo. Mulla ehkä saattoi olla joku uusi poikaystävä ja on, niin kuin tiedät, kun on rakastunut tai ihastunut, sulla on kaikki hyviä, ei ole mitään ongelmia. Kyllä. Sitten taas jakso sen aikaa, kun arki tulee ja sitten se taas lähtee ja menee. Kunnes sitten myöhemmin jossain parinkympin tienoilla mä just oli taas joku suhde päättynyt ja aloitetaan ja sitten tulee niin kuin vielä kovemmat. Sitten mä menen niin, kuin niin kovin päihteisiin kiinni, että niistä tulee jo, sä oot jo fyysisesti tosi sairas hetken päästä, kun sä oot niitä käyttänyt. Se ei olekaan enää ihan niin simppeä, sit on vaan niinku, vaikka haluaisi lopettaa, niin sun on niinku pakko. Niin. Tulee niin kipeäksi. Että. Menikö sulla ikinä siihen pisteeseen, että sä olisit niinku, käyttänyt tällaisia jotain niinku suonen sisäisiä? Kyllä mä käytin, joo. Ja sitten just raha-asiat kaikki, se on kallista ollut. Sitten taas säästettiin rahaa, kun ja taas oot enemmän. Sieltä ei ihan helposti sitten enää tavallaan noustakaan, että sitten on pakko hakeutua johonkin hoitoon, mitä siihen aikaan vielä oli. Ja nyt mulla on paljon ystäviä, jolla on samanlainen menneisyys kuin mulla. On myöskin ehkä alalla töissä, kun on pitkiä raittiuksia takana. Ne just sitä, että mitä tehdä, kun ei ole hoitopaikkoja. Ne sulkee kaiken. Ihan laitetaan oikeasti ihmiset korvaushoitoon. Niin sit tavallaan niin kuin, mitä on ne paikat, mitä oli silloin? Silloin on ollut tosi paljon kaikkea kaupungillakin semmoisia hyviä hoitopaikkoja, kun, mitkä pohjautuu 12 askeleen ohjelmaan, eli vertaistukiryhmiin, ja ne on ollut ne toimivimmat ja parhaimmat. Niitä on suljettu. Mä en ihan tarkalleen itsekään tiedä, mitä kaikkea niistä on suljettu. Mä kuulen koko ajan, että nyt on sekin suljettu, nyt on sekin. Sitten mä kuulen myöskin sitä, kun mulla on ystävä, joka on tällä alalla töissä, itse entinen käyttäjä, kertoo sitä, että ne laittaa kaikki parikymppisetkin korvaushoitoon. Selitä, mikä on korvaushoito? Korvaushoito on vaikka, jos on käyttänyt opiatteja, vaikka heroini, niin sä pääset korvaushoitoon, niin sä käytät joko metadonia tai sitten buprenorfiini, mikä on suputeksi ja jotain muuta vastaavia. Eli ne ei pistä sua tavallaan mihinkään hoitoon, että sä pääsisit niistä eroon, vaan ne antaa sulle niin kuin lääketieteellisesti sopivat. Niin, se on tavallaan niin kuin ok. Toki ne annokset on varmaan niin kuin eri, että ihmiset ei niistä mitään kauheita fiiliksiä revi, mutta sen varjolla tavallaan nehän pystyy ostamaan katukaupasta lisää sitä samaa tuotetta, jolla ne repii ne fiilikset. Ja antavat sitten niitä pissanäytteitä, mutta kun se näyttää vaan sen saman tuotteen, mitä sä oot saanut sieltä korvaushoidosta, niin eihän sitä kukaan pysty tai ala erittelee, että minkälaisia määriä sitä siellä on. No ei, mikä, tiedätkö mikä sinne se on syy, että niitä suljetaan nyt? Mä en oikein varmaan rahaa. On yksi syy, tai varmaan isokin syy, mutta sitten mä luulen, että se on vaan jotenkin helpompaa tavallaan siistiä kadut, että annetaan niille nää, niin ne pysyy tyytyväisenä. Ja no missä vaiheessa sun perheenjäsenet huomasivat, että sulla on ongelmaa? Mulla ei itse asiassa siitä ole sillain ihan varmaa tietoa, mutta ainakin viimeistään tuossa reilu kaksikymppisenä mä asuin jossain vaiheessa New Yorkissa. Ja sitten kun mä tulin takas, hetken meni taas ihan hyvin ja sitten alkoi lähteä, niin kuin, että kyllä ne sitten alkoi sen huomaamaan. Ja nyt en ole ihan muista tarkalleen, että ehkä jopa kerroinkin välillä aina. Että. Sä puhuit vähän siitä, että sun äiti oli tosi nuori, kun se sai sut. Minkä ikäinen se oli? 17 oli just täyttynyt. 17? Joo. Niin miten sun äiti sitten suhtautui siihen, kun se sen huomasi? No se itse asiassa hyvin, koska hän oli siihen aikaan, edelleenkin tekee ihmisten, joilla on erinäisiä ongelmia, mielenterveyden tai niin kuin päihde, mielenterveysongelmia, töitä heidän kanssaan, mutta hän oli siihen aikaan päihdeterapeuttina. Okay. Niin se oli itse asiassa hemmetin hyvä, että hän oli ymmärtäväinen, eikä ollut heti sellainen, vaan osasi niin kuin joustaa tietyissä kohdissa ja osasi vaatia mulle apua. Okay. Sitäkään ihan helposti silloin saatu, että hän tosissaan niin kuin nyrkkipöydässä sitä vaati monessa paikkaa, että nyt on muuten näin.
Mä oon monesti sitä niin kuin tietenkin äitinä miettinyt, ja varsinkin nyt, kun vanhin lapsi alkaa olemaan niin kuin teiniässä, ja sitten miehen itse asiassa molemmat salit on tällaisten hoitoloiden vieressä tai jotain, että siinä on tosi paljon niin kuin riippuvaa addikteja, ja sitten niin kuin tulee miettineeksi, että okei, mitä sitä tekisi, jos oma lapsi olisi niin kuin siinä tilassa, tai joku läheinen, tai ystävä tai vastaavaa, niin mitä, mitä voi tehdä? No, mä sanoisin, että ne vertaistukiryhmät on kuitenkin se kaikista korvaamaton, niin. Yes. Ja se on se ihan paras, mutta sitten just kun on näitä fyysisiä oireita, niin sit niitähän pitää jossain hoitaa myöskin, tai sitten se on aika varmasti menoa jossain vaiheessa, mutta vertaistukiryhmät on ollut mulle se niinku ihan ehdoton. Yeah. Siellä sä oot tavallaan niin, kuin niin alasti. Siellä on toiset, jotka näkee suoraan sun läpi ja pystyy kertomaan. Sitten mä muistan, kun ihmiset alkoi puhumaan niiden omista kokemuksista, oli, että puhuiko toi musta? Mitä hemmet? Kun sä oot aina ajatellut, että sä oot yksin näiden asioiden kanssa. Sitten siellä onkin liuta muita. Jotka on niin kuin samassa tilanteessa. Sitten siellä tulee, jos mä oon nyt ollut 17 vuotta raittiinaimatta. Miten toi on mahdollista? Muistaaks sä, mikä oli sit se hetki, kun sä päätit, että se loppuu nyt, niin kun se oliko se 9 vuotta sitten? Joo. Vähän reilu. Joo, muistan oikeastaan. Mulla oli siinä niitä yrityksiä, että mä olin käynyt hoidoissa ja lähtenyt menee ja oli ollut 1,5 vuotta raittiina ja taas lähtenyt, ja usein se on näin. Se yleensä mene siitä kertolaakista poikki. Joo. Sitten mä muistan, kun mä olin sieltä yhdestä hoitolaitoksesta lähtenyt menee. Ja tota, nämä katkopaikatkin oli tullut mulle tutuiksi, niitä oli muutama eri. Ja yksi niistä oli mun mielestä niin kuin jollain tapaa, se oli musta tosi hyvä paikka. Mä tykkäsin henkilökunnasta ja mä jotenkin pystyin varmaan luottaa siellä henkilökuntaan. Jotenkin ne puitteet oli, niin kuin, se oli hyvä paikka. Niin silloin mä mietin, että nyt tänne on loput. Mulla oli niin kurja olo jo kaikin puolet, ei siinä mitään, niin kuin, ei mitään järkeä. Ja mulla, mä en saanut maistaa sitä raittiutta, miltä se tuntuu. Niin sitten tavallaan sen jälkeen, niin sä tiedät sen totuuden, niin se ei olekaan enää yhtään. Se on vielä kauheampaa se niin sanottu vetäminen. Jaa. Mä soitin sinne, että mä haluan tulla teille. Ja sanoin, että meillä on kuukauden jonot, että mä laitan sut jonoon. Sitten ne kertoi mulle sen päivämäärän, koska mä pääsen sinne viimeistään, ellei joku lähde, kun aina lähtee ihmisiä, lähde aiemmin. Ja mä muistan edelleen sen aamun, kun mä lähdin sinne. Mä olin itse asiassa tehnyt sen pohjatyö jo itse sitä ennen, että mä aloin itsenäisesti tavallaan laskemaan mun toleranssia, että mä otin koko ajan vähemmän ja vähemmän. Ja sitten mä tiesin, että se tulee menemään helpommin se itse vierotus sit kokonaan, kun toleranssi on pienempi. Ja mä muistan sen aamun, kun mä menin sinne. Mä olin niin kuin jotenkin silleen intoa puhkua. Mä ajattelin, kun mä tiesin jotenkin, että tää on tässä. Joo. Se oli siinä. Jotenkin se oli se aamu. Tää oli just se päättäväisyys, kun mä päätän. Niin. Kauan sä olit sitten siellä hoidossa? Mä päädyin olemaan 1 vuoden. Pitääkö siellä niin kuin asua vai? Joo, tää eka kuukausi on se semmoinen vierotushoito, missä tavallaan ne pahimmat fyysiset oireet saadaan kontrolliin ja vähän ohi, ja sitten sä pystyt, oot valmis alkamaan käsittelemään sitä henkistä puolta, mikä itse asiassa on vaikeampi siinä vielä. Ja tota, siellä mä päädyin olemaan sitten 1 vuoden. Meillä oli semmoinen pieni tiivis yhteisö, meitä oli meitä aika lailla 6 siellä ja pari noita ohjaajia, joilla on oma tausta. Siellä mä muistan, kun sitten moni on, että miten sä voit 1 vuoden olla, mutta sitten mä jotenkin aina ajattelin, että jos mä oon noinkin monta vuotta tuhlannut elämästä, niin nyt vuosi on aika, pieni aika. Ja siinä vaiheessa mä olin valmis tekemään kaiken. Mä olin ihan valmis, että mikä vaan toimii tähän, niin mä teen sen. Mä en tajua, mä oon ihan koko ajan tässä sellainen, niin kun pidättelen itkua kauheata. Mä pakko laittaa toi kamera nyt uudestaan. On hurjaa. Ja siis tota, niin kuin se, että tavallaan, kun mä katson niin kuin sua, ja eihän nyt siis, palkinnot on palkinnot, ja nää ei ole minkään arvoisia nää, mutta se, että et sä oot ollut niin kuin tollasessa elämäntilanteessa, missä sä pystyisit, sä voisit olla joko kuollut, tai sit sä olisit tuolla ulkona
no nyt mä sanon kuset housussa, kun niin kuin justiin mun poika sanoi, että se oli metrossa ja siihen tuli kaksi niin kuin, tämmöistä addiktia ja kuuntelin niiden puheita ja sanoi, että mennään käymään tuossa ravintolassa, että siellä pääsee käymään vessassa. Siis se, että ei jaksa. Se, että no mä oon jo kussu kaksi kertaa housuihin, että en mä niin kuin, jaksa enää. Ja tehtykö niin kuin, että niin. Se voisi olla sun tilanne niin kuin paljon pahempi. Se voisi olla, kyllä. Se niin kuin, todella todennäköistä, että se voisi olla, mutta se, että sä oot niin kuin, saanut itses siitä pois ja tänä päivänä sä oot niin kuin, tässä pisteessä, että sä oot lähdössä MM-kisoihin, niin tota, se on kyllä niin kuin, se on tosi... aika moista. On. No miten tänä päivänä? Tuleeko sulla ikinä... niin kuin, kuulostaa kans tosi tyhmältä, mutta niin kuin, ei ikävä, mutta semmosia, että tuleeko mitään semmoisia fiiliksiä, että mitä jos, ja, vai onko se niin kuin ihan täysin? Se oli sitä alkua. Siinä alussahan sanotaan se ensimmäisen, varsinkin vuosi, ehkä kaksi, se on semmoista niin kuin tosi kovaa tahtojen taistelua, kun sä joudut opettelemaan ja kohta ne kaikki tunteet, mitä sä oot koko ajan dumpannut, niin tuleeko sieltä vielä voimakkaammin. Niin se on semmoista, vaan pitää vaan koko ajan, joka päivä silloin piti tehdä se päätös, että ei, että nyt mä oon, tää on se mitä. Tää on. Ja joka päivä meni sen 12 askeleen ryhmään ja sieltä sitten mä taas kuulin sen, mitä tavallaan mun pitikin kuulla. Että miksi mä edelleen oon tässä, enkä lähde tonne. Tonne, mutta niinku, ei enää tuu sillä, että helvetti mä lähden tonne ja mä vedän. Ja tulee enemmänkin semmoinen, että niinku, et, hui kauheeta, niinku, että... Jos näkee jonkun, on se, että alkaa ahdistaa ensimmäisenä, kun siinä tavallaan voi näkee sen, että tossa mä voisin olla niin. Minä. Ja toi on niin kuin kaikista kauheinta, mitä... Sitten on niitä muita juttuja, tiedät sä, että mikä on kuitenkin semmoinen tunne-elämän sairaus, addiktio, niin... Sitten tulee semmoisia, niin kuin, miten alkaa käyttäytyä addiktio, ajattelee vaan omaa itteensä. Ja on sillä, menee vähän niin kuin pikkulapsen tasolla, että kun minä ja minun niin edut. Niin silloin vai nytte? Nytte, niin. Ja silloinkin, mutta se on sillä tavalla, millä tavalla mulla ilmenee addiktio tänä päivänä, että ei tule semmoinen, että mä haluan lähteä tuonne vetää, vaan tulee se semmoinen itsekeskeisyys. Niin. Mutta mun mielessä on hyvä ja peilikuva, ja itsekin saan itteni jo kiinni sit niin hyvin, että se loppuu kyllä aika nopeasti. Nopeasti siihen, että ei ajattele vaan itseään omia tarpeitaan, vaan niin kuin... Tässä on koko universumi vieressä. Sulla pitää ajatella. Niin, sulla on mielenkiintoinen tarina tästä sun, ja sun miehen kohtaamisesta, kun ette ole ollut silloin New Yorkista joskus tavannut jossain luksuspileissä. Ja tota, hän oli niin kuin, ilmeisesti katsonut sua, että sulla on vielä pitkä matka tässä edessä. Ja, mut hän otti suhun sitten yhteyttä, kun oli kuullut, että oot raitistunut. Joo. Onko hänellä samanlaista taustaa? On. Hän on kohta, mun mielestä, onko se nyt 18 vai 19 vuotta täysin raittiina. Mutta et, joo, me tavattiin New Yorkissa suomalaisissa saunapileissä ton Gershwin hotellin katolla, jonka suomalainen Stefan Lindfors oli suunnitellut. Ja se on telttasauna ja suomalaisia kaikkea muusikkoherhoja siellä sinne tuli. Ja tota... Me tavattiin siellä. Hän oli ollut just vuoden raittiina. Ja meillä oli yhteinen ystävä, jonka luona mä olin hänen ja hänen vaimonsa luona asunut. Ja sitä kautta tavattiin. Ja sitten oli just kattonut vaan, että no niin, että tuossa saattaa vielä vuosi, jos toinenkin vierehtää tuolla tytöllä ennen kuin. Mutta me nähtiin sitten vuosien saatossa. Hän asui Elleissä 21 vuotta. Mä kävin siellä aika useasti mun eksän kanssa, joka usein soitti siellä. Niin. Ja hänen... Sisko oli naimisissa mun exän bändin kitaristin kanssa. Okay. Ja sitten hän tuli aina keikoille ja sitä kautta tavattiin. Sitten kuuli, että mä olin raitistunut ja laittoi viestiä, että on tulossa Suomessa käymään. Ei ollut myöskään käynyt tällä 21 vuoteen. Okay. Että tota, tosi hieno juttu. Että... Ja muuttiko hän sun perässä Suomeen? No kyllä, hän muutti. Mieti, niin. Että tota, sä saat tällaisen, niin kuin yleensä lähdetään toisinpäin. Miksi sä lähtenyt sinne? En mä tiedä, sitten me oli heti puhetta siitä molemmat, niin kuin mitä haluaa elämältä, niin lapsia, niin sitten se on jotenkin ihan, pitää olla tosi paljon rahaa, jos siellä haluat elättää, saada hyvin niin. Kouluihin. Ja joo, se on ihan täällä on kuitenkin lintukodossa. Mm.
No nyt tämä sun fitnessharrastus. Mm. Tosi moni kysyy sitä, että onko nyt niinku siirrytty addiktiosta toiseen. Kyllä, se on se yleisin kysymys, mitä sä saat. Niin mitä sä siihen vastaat? Tuo on vaikea vastata, kun se on itselleni päivänselvä asia. Että silloin kun mä oon addiktio-ajatusmaailmassa, niin mä oon valmis tekemään kaikkea, niin se on yleensä negatiivinen juttu. Et silloin mä satutan itteeni ja mä satutan mun läheisiä. Mutta jos mä lähden tekemään se niinku kyykkytreenin, niin en mä sitä mene, vaikka sanotaan näin, että jos mulla on polvi paska, niin en mä mene sitten kyykkyyn. Niin, sitten mä en mene, sitten se annetaan parantua. Mm. Enkä mä ikinä menisi treenaamaan tai tekisi jotain, mikä vahingoittaisi mun perhettä tai mua. Et itselle se on niin päivänselvä asia, mutta mä ymmärrän taas sitten, että toiset ajattelee sen noin. Noin, mutta en mä niinku, se addiktiokin on semmoinen juttu, että se suuri osa niinku sit työstä tapahtuu sun korvien välissä. Että sehän ei ole vaan sitä, että no niin, nyt loppu muuten tämä juominen, loppu tämä vetäminen. Se on valitettavasti se helpoin osuus siinä, että sitten alkaa se työ. Sitten sä teet sen sun koko ajatusmaailman kanssa sen työn. Ja kun sä teet sitä työtä ja elät sen mukaisesti, kun sä opettelet uudestaan, niin sä et enää halua siihen vanhaan. Ja vanha Jonnahan olisi sillä, että mun on pakko mennä tuonne salille, mun on pakko tehdä nyt näin. Mun on pakko nyt tehdä näin ja näin ja näin. Ja ihan sama niin kuin kerran, kun hakee lapsia päiväkodista, mutta minä menen salille. Mutta meillä se on niin, että kun mä menen dietillä kotiin, hirveä nälkä, niin aina mä ruokin sen perheen ensin ja sitten, että ne menee aina. Että se ei niin kuin ole, se ei ole pakkomieli. Niin. Esimerkiksi tänäänhän mä en mennyt. Ja. Nyt mua huvittaa, nyt mua väsyttää. Niin, siis just tuota olin sanomassa, että mä luin jonkun sun haastattelun, missä sanoin, että jos sä oot nukkunut yön huonosti, niin et sä lähde salille, koska sä tiedät, että siitä ei tule mitään. Mutta siis kyllä mä, niin kuin, mun on pakko sanoa, että mä en ikinä ollut koko haastattelua sillä että mä niin kuin, yritän vaan pidätellä itkua, koska tää on kuitenkin niin kuin semmoinen aihe, mikä niin kuin, varmasti koskettaa monia, koska niin kuin säkin sanoit, että se on joka ikisen, joko perheessä tai naapuri tai lähipiirissä. On joku. Kansantauti, niin. Valitettavasti. Ja se yksi asia, mitä säkin sanoit, että jos se ei ole itse valmis menemään, niin sitä ei niin kuin saa. Ei sitä valitettavasti saa, kun saa. Eihän lapsia niin kuin otettaisiin huostaan. Huostaan niin kuin syyttä suotta tavallaan, että ihminen on niin heikko ja niin, kuin niin kipeä, niin sairas, kun se on kuitenkin sairaus, että ei vaan kykene. Kykene. Ja niin, että kyllä häntäkin on varmasti silti varoitettu, että hei, jos tämä jatkuu. Joo, ei sitä niin, jää heti tulla niin, ovetakaan ja se on totta. Silti. Se on ehkä se on tosi surullistakin, koska tavallaan lähipiiri on se, niin kuin, ei voi sanoa kärsii eniten. Totta kai se ihminen itse kärsii, mutta on se raskasta lähipiirille, että jos ei... Sä oot niin avut, niin. Et voi tehdä mitään muuta kuin odottaa periaatteessa. Ja sitten voi olla, että sun tapauksessa se päivä tuli, sä itse halusit sitä, mutta sitten kun on varmasti ihmisiä, jotka ei ikinä sitä halua tai pysty olemaan niin vahvoja, että pääsee siihen, niin se on... Onhan tuolla paljon ihmisiä, joita muistaa jostain sieltä oman... käyttämisen alkuajolta, niin sitten tulee vastaan just jossain metroportassa, että tosta, niin miten toi voi olla edes hengissä enää? Siinä vaan mennään ja aika kurjalta näyttää. Mikä sulle on, niin kuin, mikä on sellainen isoin opetus, mitä toi sun historia on sulle opettanut? No varmasti se, että kaikkeen pystyy. Kun vaan niin kuin oikeasti tahtoo ja päättää. Ja niin kuin just se, että itseensä voi muuttaa. Mua huvittaa aina, kun monesti, että mä nyt vaan oon tämmönen, etteihän mä voi sille mitään. No itse asiassa sinä olet just se, joka voi sille. Jotenkin. Ja opettanut myöskin sen, että niin kuin niiden omien tarpeet. Mä en halua olla semmoinen, että minä tässä, minä, minulle nyt kaikki. Vaan niin kuin, että huomioidaan kaikki. Ja me ollaan täällä kaikki. Kaikille on niin kuin etuoikeus ihan mihin tahansa. Että ei ole vaan mun tarpeet. Joo. Mikä on niin kuin sun semmoinen paras muisto sun lapsuudesta ja nuoruudesta? Kun mä muistan, me oltiin aina kaikki kesät, me oltiin telttaretkellä.
Me lähdettiin aina, oltiin niin kuin mun serkkuperheiden perheen kanssa, pakattiin autot täyteen ja teltat sinne ja mentiin pitkin Suomea. Että kyllä se on. Ja meidän mökillä tai mummon ja ukin mökillä vietettiin tosi paljon aikaa. Ja niin sä kirjoititkin, että sä haluaisit mökin. Meillä on mökki nyt. Onko kela? Nyt mökki? Ostettiin se toukokuun. Toukokuun, just mies sanoi, että kelaa, sä sanoit silloin näin, ja nyt meillä on, mihin on. Mahtavaa, joo. Onneksi olkoon. Mutta sehän on ihan mahtavaa, lapset on ihan onnessaan. Mm. Ja kun juttelee niin kun, ihmisten kanssa, niin kaikki aina mainitsee se, että kun meillä oli se mökkipaikka, minne mennä, tai oli joku mummon mökki. Tai... Se on kyllä. Sieltä on hyviä kokemuksia ihmisillä. No, tämä vuosi. Mikä on tärkein asia, mitä sä oot tänä vuonna oppinut? No mä oon oppinut taas kerran sen, minkä mä olin vähän niin kuin unohtanut sen, että kun mä jotain päätän ja fokusoin siihen kaiken ja uskon siihen täysin, niin näinhän se menee. Ja tänä vuonna mä oon taas niin kuin ehkä astetta enemmän oppinut niin kuin uskomaan itteeni vielä, että näin se on, kyllä mä pystyn. Niin sä niin. Puhuit, että tästä ekasta sijasta sä olit päättänyt, että sä mit voittaa sen. Joo. Että sä sanoit, että aikaisemmin sä oot mennyt vähän siihen tyyliin, että no toivottavasti mä voitan. Just näin, ja voi vitsi, olisi siistiä niin. Voittaa. Mutta nyt se on enemmänkin se, nyt että mä voitan. Nyt mä olen koko ajan, ja mähän voitan sen. Se on minun, mä sanoin kotonakin, mies valmisteli tietenkin, että älä sitten petty näin ja näin, kun se on kuitenkin tuomari, kuka kenestäkin niin. Tykkää ja näin. Niin mä ajattelin, ei kun mä menen voittaa se, se on mun. Älä sä nyt tässä huoli. Se oli, mä huomasin, että oli kanssa, että voi vitsi, että sit se saa taas katsoa, kun se on pettynyt. Mutta jotenkin mä se olin vaan, mä olin niin varma. Mä, en mä voinut olla varma siitä, että mä voitan, mutta selvästikin mä olen niin uskonut itteni niin paljon, että mä niin sillä ajatuksella sen. Ei kyllä se siis, niin kuin mä sanoin, kun mä näin sut keväällä. Ja niin mä niinku katoin, että ei Marjas kukaan toi Anna. Aivan mahtavaa. Ja sit se sun niinku liikkuminen ja se siis semmonen, niinku mä aina opetan ja sanon, että liikkukaa, siis olkaa siellä lavalla niin kuin te olisitte ne vitun päätähdet. Koska niinku, okei, oota sä nyt helvetin hyvässä kunnossakin, mutta sä esiinnyt niin hyvin, että sitä tavallaan ei jää katsomaan, että no, näkyykö sillä nyt 6 vai 8 palikkaa ja onko sillä nyt niin kuin, en mä kertaakaan katsonut, että no missä kunnossa se on, vaan sitä on niin kuin sellainen niin kuin no homo, mutta teetkö, sitä vaan niin kuin jää tuijottaa sitä niin kuin liikkumista ja niin kuin kaikkea, se ei semmoinen, en mä katsonut muita. Mä olin jo itse asiassa silloin sunnuntaina, silloin kisapäivänä, kun oli toi SM-kisa, niin silloin mä mietin, että ai vitsi, että MM-kisa, että siellähän muuten, siellä on kyllä sitten tosi kova taso, niin kuin onkin, kun siellä on kaikki hyviä, siellä ei ole yhtään huono. Joo. Mutta sitten mä sain itteni kiinni jo se, silloin maanantaina, että mä muuten menen sinne. Niin. Ja minä haen. No sullahan, missä se Arnoldsin palkinto on, onko se täällä? Tämä, niin. Ja sielläkin tämähän... sä olit mitä 5. Ja se on tosi kova, ja siellä yleensä niin kun pärjää ne, jotka on pikkusen jo niin kun tunnettuja. Että se on että kyllä se niin kun on aika huikeeta. Mutta kiitos tosi paljon, kun tulit. Hikiset kädet. Täällä on aika lämmin. Mikki, niin on. Oikeasti tosi ihanaa, että sä tulit tänne. Kiitos, oli tosi ihanaa olla täällä. Kiitos, niin kun kutsuit. Tää on ihan mieletön tarina ja tää, mä uskon, että tää inspiroi tosi monia, koska en mä tarkoita, että kaikilla tarvii olla sama tilanne, mutta voi olla huono tilanne kyllä, jollain. Kyllä. Ja jokaisella on oma niin. Pohja, ja ei se välttämättä toi on niin, kun, niin huono tilanne, että ihan oikeasti harva sieltä nousee ja vaihtaa niin kuin ihan se on kyllä eri suuntaan. Nyt kun niin. Ajattelen, niin on tiedätkö, että toisilla se saattaa olla, että okei, pääsee raittiiksi, mutta silti on niin kuin vähän jotain, mutta sulla on niin kuin aivan täysin eri suunta. Te kun on tehnyt, kato pikkuhiljaa tätä työtä tämän eteen, mutta sitten kun sä alat ajattelemaan sitä asiaa, näitä ajattelet se mun menneisyys ja nyt tämä, jos et. No hoho. Niin, että se... jos nyt niin kuin tässä itsekin miettii, että vitsit, kun aina havahtuu siihen, että kun asiat niin kuin on niin hyviä, että alkaa vaan toivoa koko ajan lisää ja ajattelee, että no mulla ei ole sitä ja tätä. Mutta sitten niin kuin tässäkin, kun kuuntelee, että kun sinua niin tulee välillä sellainen, että ei vittu, että mitä säkin olet niin kuin valittanut yhtään mistään, että sä et ole niin kuin läheskään, että asiat on tosi hyvin. Että monesti ihmiset ei niin kuin tajua, että miten hyvin niillä on asiat.
Että tässä on niin kuin tosi monta opetusta, että just se, että oli sun tilanne minkä tahansa, niin sä pystyt kääntymään sitä. Ei sun tarvitse siihen jäädä, mutta se vaatii töitä. Kornilta, kun se kuulostaa, mutta se vaan niin kuin vaatii se. Kyllä. Ja sä oot kyllä niin kuin tehnyt sen, että... Voi kiitos. Kiitos tosi paljon, kun sitten tulit. Me voidaan alkaa pillit, kameratkin halaillaan. Ja... Kiitos myös kaikille katsojille. Ja tota, me kyllä Jonnan kanssa vielä nähdään lisää poseerauksen merkeissä ja muuta. Ja tota, voitaisiin sitten MM-kisojen jälkeenkin vielä jutskailla. Todellakin. Kiitos tosi paljon. En kiitos voi muuta teille. Sanoa kuin kiitos. Oli tosi ihana olla täällä. Mutta kiitos todella paljon teille ja... Ei muuta kuin seuraavaan jaksoon. Hei hei.